Onneksi olkoon, te olette tänään vastaanottaneet vuoden päähankkijatunnustuksen alihankintamessuilta. Miltä tuntuu? Kiitos paljon. Tämä lämmittää kyllä paljon mieltä ja lämmittää paljon mieltä myöskin meidän henkilökunnan puolesta. Selvä osoitus, että me on tehty jotain asioita ihan oikein ja hyvin. No, miten tähän on päädytty, tähän tunnustukseen? No, systemaattinen työ vuodesta 1972 Joensuun tehtaalla. Et silloin on aloitettu ja hyvin vahvasti on ollut mukana suomalainen alihankintaverkosto alusta lähtien. Ja ollaan kehitetty, kasvettu yhdessä meidän toimittajien ja kanssa ja päämiehenä ollaan kasvettu. Tehty paljon innovaatiota ja kovalla työllä. Ja sekä meidän että toimittajien kanssa niin ollaan tehty niin kuin aktiivisesti yhteistyötä. Että sieltä kumppanuuden kautta se on tullut, että kumpikaan ei olisi näissä saavutuksissa yksin, emme me eikä toimittaja. Ja vuosi 2000 on kyllä tärkeä paalu tässä sen takia, että silloin Deere osti meidät ja sitä kautta tietenkin on sitten saatu paljon maailmanluokan osaamista myöskin tälle hankintapuolelle. Deere on yksi maailman osaavista hankkijoista ja aivan loistavia prosesseja ja käytäntöjä siellä ja niitä me on sitten hyödynnetty meidän tavalla. No miltä tulevaisuus näyttää? Tulevaisuus, jos ajatellaan metsäkoneliiketoimintaa, näyttää erittäin hyvältä. Metsäteollisuuteen investoidaan kovasti ja uusia tehtaita rakennetaan ja tarkoittaa sitä, että puuta korjataan, tarvitaan uusia metsäkoneita ja tämä pätee Pohjoismaissa, tämä pätee Euroopassa ja ympäri maailmaa. Eli kaiken kaikkiaan tämmöisen kuidun tarve lisääntyy aika voimakkaasti ja sellutehtaita tarvitaan lisääkin. Se tarkoittaa meille hyvää ja tämä meidän katkotun tavaran menetelmä, minkälaisia koneita me Joensuus tehdään, niin ne soveltuu joka puolelle maailmaa. Ja jos mietitään toimittajaverkostoa, niin sen suhteen näyttää erittäin hyvältä, että mielestäni toi 2009 tämä Lehman Brothers oli hyvä oppitunti kaikille, että ei voi tavallaan tuudittautua niihin juhlapuheisiin ja pelkästään juhlapuheissa puhua sitä laadusta, vaan pitää oikeasti pistää prosessit pystyyn, kontrollit pystyyn ja sitä kautta saada se laatu ylös ja tuottavuus. Joustavuus on suuri vahvuus suomalaisissa toimittajissa verrattuna asiantuntijoihin, niin sieltä omien vahvuuksien kautta ja jatkuvalla kehittämisellä niin on päästy niihin tilanteisiin. Et tilanne on huomattavasti parempi nyt kuin 5-10 vuotta sitten niin toimittajaverkostojen suhteen Suomessa. Mutta työtä vielä riittää. Ja me ollaan varmasti vaativa päämies, se me tiedetään, että meillä on kovat vaatimukset, mutta mä uskon, että se kääntyy kaikkien hyväksi loppuviimeksi, että suomalaiset toimittajat oppii toimimaan maailmanluokan toimijan vaatimusten mukaan, sen jälkeen ovet avoinna ympäri maailmaa sitten. Juuri näin. Ja hei, onneksi olkoon vielä kerran. Kiitos. Kiitos. Kiitos.